vanha ystäväni onnennumero Pömpeli täällä tekee, että oletko nyt ihan väärässä paikassa. Ja paitsi sun vuorossa tulee vasta tämä ohjelma loppupuolella. Voi kun sinä olet vielä niin nuori ja kärsimätön. Mut menepä nyt vaikka pelaamaan jääkiekkoa siksi aikaa, kun Simo Setä hoitaa nämä arvonnat. No niin, mene. No niin. Ja arvotaan seuraavat 4 maata. Euroopasta toisella kerroksen loikkiimaa numero... 6. Eli Suomi, tuo maa, jonka järvissä on niin paljon kaloja, että maan nimeksi aiotaan vaihtaa Suomu, eli Suomu-Fisland. Ja sitten Amerikka, Amerikan maista, varsinainen onnen pekka ja pätkä on maa numero... 7. Eli Nicaragua, jossa suuruuden hulluus on vallannut alaa niin paljon, että maan uusi nimi on Higaragua. Ja matka jatkuu. Seuraavaksi arvonta henkarimme kurottaa Afrikasta maan numero. 21. Eli Djibouti. Ja nyt jos koskaan on runon paikka. Arvoin Djiboutin sille taputin. Mut kohte on seuraavaa maata sen tilalle tuputin. Pyrkkää. Viimeisenä Aasia. Ja maa on numero... 28. Eli Pohjois-Korea, jossa on viime aikoina ollut niin kylmä, että maa tunnetaan paremmin nimellä Pohjois-Korea.